Katselin, että Laurikin ehti jo paikalle, niin Lauri on luvannut kertoa tuossa vähän Stadins tiimistä, niin Lauri, ole hyvä, jos olet jo siellä valmiina tarinoimaan. Joo, kyllä mä oon täällä. No niin, nyt mä sain ton kuvankin näkymään. Hyvää iltapäivää tosiaan kaikille ja hyppäsin tähän vähän sillä lennosta tuossa nyt pari päivää sitten mukaan, mutta eipä mitään. Joo, mä lupasin vähän kertoilla tästä meidän STEAM-pedagogiikasta ja sen kehittämisestä Helsingissä. Ensi alkuun, niin no mä esittäydyn tosiaan Lauri Vihma, pedagoginen asiantuntija täällä Helsingin kasvatuksen ja koulutuksen toimialan kehittämispalveluissa työskentelen. Meitähän on iso joukko täällä, joilla on sitten erilaisia tämmöisiä teemallisia tai muita vastuualueita ja mä oon nyt 3 vuotta työskennellyt, että silloin mut rekryttiin ja tää oli ihan uusi positio tai uudenlaisella tehtävänkuvalla ja silloin siinä rekryvaiheessa sitten kerrottiin, että meillä niin kuin halutaan nyt STEAM-pedagogiikkaa lähteä edistämään, että sitä oli kyllä viety eteenpäin erilaisten hankkeiden kautta siinä jo useampana aikaisempana vuotena, mutta nyt halutaan sitten vähän niin kuin jotenkin pysyvämmin ja mulla on annettu siinä aika vapaat kädet, toisaalta ne omat kädet on pitkälti se ainoa, mitä tässä nyt onkaan ollut käytettävissä, että niistä puitteista tässä on nyt tullut työskenneltyä. Ja nyt mä jaan, mulla ei ole tässä mitään tuommoista diapakettia, mutta mä jaan jos mä osaan, niin yritän jakaa tuosta vähän kuvaa. Tuossa näyttäisi oleva. Tai jaan itse asiassa tuosta niin kuin ihan tämmöistä nettiselainta. Mä oon pyrkinyt tuonne, meillä on tuonne Helsinki oppii -sivusto, missä esitellään oppimista ja pedagogiikkaa ja niiden edistymistä meillä Helsingissä, niin sinne vähän kokoamaan tätä, että mitä meillä tällä sektorilla Helsingissä on tehty ja tehdään. Ja no, lähinnä sitä aina, että kun on saatu jotain semmoista julkaisukelpoista aikaan, niin sitten tuonne pyrin kokoamaan. Eli meillä puhutaan paljon nyt, niin kuin tämä STEAM on oikeastaan osa sitä, meillä puhutaan niin kuin vielä ylemmällä tasolla paljon tämmöisestä tästä niin kuin uutta luovasta oppimisesta ja transformatiivisista kompetensseista ja näistä, mitä on esimerkiksi tässä OECD:n oppimisen kompassissa 2030kin korostettu paljon, samaten tuossa taisi olla tuossa Unescon 2050kin visiossa niitä samoja aiheita tai aspekteja nostettu esille. Ja totta kai sitten tuommoinen nyt yhden virkkeen kiteytys tästä meidän STEAM-ajattelusta nyt sitten, että uutta luovalla ja tulevaisuutta muotoilevalla oppimisella innostusta ja merkityksellisyyttä oppimiseen. Ja me on tässä niin kuin, miten me tätä on lähdetty lähestymään sitten ja viestimään sisäisestikin meillä. Meillä on iso tämä meidän organisaatio. Meillä on esimerkiksi perusopetuksessa meillä on jo reilut 100 koulua, sitten meillä on 15 lukiota, 400 päiväkotia ja sitten vielä tuo ammattiopisto ja sitten työväenopistot suomeksi ja ruotsiksi, niin meillä on iso tämä kenttä ja iso laiva kääntyy hitaasti, eli tämmöisten niin kuin kehittämisen ja uudistusten vieminen meidän suuressa ja hyvin monessa mielessä perinteisessä organisaatiossa, niin vie aina aikaa melko lailla. Mä voisin nostaa täältä nyt ihan joitakin esimerkkejä esille siitä STEAM-toiminnasta, mitä meillä nyt on tässä viime vuosina tehty. Ja se tosiaan vaihtelee hyvin paljon, että osassa meidän toimintayksiköitä on hyvin niin kuin aktiivistakin toimintaa. Meillä on vaikkapa Aurinkolahden peruskoulu, jossa on ollut tämmöistä teknologiapainotus ja siihen liittyvä ihan tämmöinen oma linjaansa, niin jo yli 20 vuotta.
Sitten meillä on vaikkapa joku tietty päivä, koti tai koulu on saattanut nyt innostua tästä aihealueesta vasta nyt ihan vuosi pari sitten. Eli meillä on niin kuin hyvin, hyvin eri vaiheissa meidän toimintayksiköitä, ja se on tietysti myös rikkaus, ja se on myös semmoinen niin kuin mahdollisuus kaikille oppia toisilta, ja toisaalta niin kuin se pitää meidät kaikki koko ajan sillä hyvässä kehittämisen drivissa, että ei, niin kuin, ei olla liian valmiita vielä missään paikassa. Tämmöisiä niin kuin pyritty kokoamaan ja ihan nyt dokumentoimaan esimerkiksi tämmöisiä erilaisia käytänteitä tai toimintamalleja, mitä meillä on nyt eri puolilla tehty. Mä oon koonnut niitä tänne verkkosivuille. Eli ihan erilaisista hyvin pieniä Steam-henkisiä ratkaisuja, voi olla ihan teemapäiviä tai jotain tämmöisiä vaikkapa yksittäisiä tämmöistä välituntitoimintaa tai valinnaisaineopintoja tai sitten tämmöisiä, että meillä on niin kuin joissakin peruskouluissa jo lähestytään sitä, että ihan tuossa opetussuunnitelma- ja lukujärjestystasolla on lähdetty niin kuin integroimaan näitä eri oppiaineita toisiinsa hyvin voimakkaasti, mikä silloin mahdollistaa niin kuin hyvin aidosti tätä STEAM-ajattelua. Joissakin tai aika monissakin meidän kouluissa tai päiväkodeissa tai muualla, mutta jos nyt vaikka kouluista puhutaan, niin ollaan hyvin, hyvin vielä niin kuin siinä ensimmäisiä askelia vasta ottamassa, että kokeillaan sitten näitä tämmöisiä pienemmin sitten erilaisia toteutustapoja. Meilläkään ei ole vielä ainakaan rakennettu, niin kuin äsken kuultiin, että Oulussa ei ole tehty semmoista varsinaista vuosiluokkaistettua polkua tai saati oppiasteittain etenevää semmoista polkua tästä. Meillä on kyllä semmoista mietitty, mutta ainakaan vielä ei ole sellaiseen menty. Voi olla, että nyt kun tulee tämä uudet lukutaidot kokonaisuus ja siellä tulee vahvasti yksi polku, eli tämä ohjelmoinnin polku, toisaalta myös se mediapolku ja se digipolku siinä, niin että sitten tässä nyt varmaan ajan mittaan meillä mietitään, että muodostuisiko siinä tavallaan luontevasti jo niiden myötä, niiden ympärille ja yhteyteen sitten tämmöinen laajempikin STEAM-polku, missä on sitten kumminkin määriteltynä ihan niin kuin vuosiluokittain tiettyjä osaamistavoitteita tai osaamisia, ja sitten totta kai siihen yhteyteen kehitetään näitä tiettyjä toimintamalleja ja niin poispäin sitten, että miten niitä osaamisia saavutetaan, mutta tämä on semmoinen, että ajan mittaan selviää, että ja muotoutuu nyt sitten, että mitä meillä nyt sitten on vaikkapa 5 vuoden kuluttua. Mutta tosiaan niin se on yksi tavoite tässä, että STEAM-ilosanoman levittämisessä meillä Helsingissä, että mä pyrin kokoamaan erilaisten kehittämisyksikköverkostojen tai kehittäjä-opettajaverkostojen kautta näitä pedagogisia ideoita ja toimintamalleja ja sitten dokumentoimaan, julkaisemaan niitä ja levittämään. Et se on niin kuin oikeastaan voisi sanoa tämmöistä sisäistä viestintää. Toinen mikä siihen liittyy, niin on tietysti just, että näitä erilaisia verkostoja, niin tämmöisiä ihan verkostotapaamisia sitten, missä opettajat eri puolilta kaupunkiakin sitten tapaa toisiaan, tapaa ulkoisia tahoja ja ideoidaan yhdessä eteenpäin. Ja sitten tietysti nyt kun korona-aika on tästä hellittänyt, niin varmaan kohta voidaan sitten toivon mukaan järjestää myös tämmöisiä isompia tapaamisia, missä sitten on ihan oppijoitakin mukana aktiivisessa roolissa ja myös oppijat voi tavata toisiaan ja jakaa osaamista ja näyttää sitä. Mutta vielä tässä nyt valitettavasti reilu 2 vuoteen ei ole sellaisia saatu organisoitua sattuneesta syystä. Meillä oli tässä, tuli tuosta Oulun Toolcampista mieleen, että meilläkin on kokeiltu tässä nyt itse asiassa korona-aikana niin varsin tämmöisenä niin kuin täysin etätoteutuksena tämmöistä STEAM-haastekisaa. Meillä on niitä aiemmin muutamissa kouluissa toteutettu koulun omana toimintana, mutta me on pyöräytetty
muutaman kerran nyt tämmöinen ihan niin kuin kaupunkilaajuinen Steam-haastekisa. Eli meillä on muodostettu muutamia haasteita, eli otetaan tuota täältä nyt vaikkapa, kun mä tuosta sen itse vielä näkisin, että missä se on nyt se uusin, missä on niitä haasteita, niin tuota, no niin, nyt kun mä taas en näe mitään tässä, mutta no, minä löydän sen tuolta valikon kautta. Eli me on muodostettu tuota tämmöisiä haasteita ja sitten, tossahan toi nyt, ja sitten kannustettu tätä meidän yksiköissä oppijoita ja opettajia osallistumaan ja toteuttamaan omia ratkaisuita näihin haasteisiin. Ja nyt viime kaudella meillä oli tämmöinen teema, että omaan kaupunkiin liittyvä Helsinki toimiva viihtyisenä ja kestävänä kaupunkina. Ja sitten oli vähän eri näkökulmista erilaisia tämmöisiä niin kuin haastekysymyksiä ja siihen vähän sitten tämmöisiä aputekstejäkin, mitkä vähän ehkä ohjasi sitä sitten prosessia. Ja tuota, sitten me saatiin sinne erilaisia, tänne on nyt nostettu parikin erilaista, eli mä en nyt niitä tässä pyöritä, mutta mä voin panna tuonne chattiin sitten tuon linkin tuossa hetken kuluttua, eli sieltä voi sitten käydä tutkailemassa, mutta tosi hienojakin toteutuksia ihan tuossa vaikkapa toi Päiväkoti Korallin toteutus tämmöisestä kaupunkikeitaasta, niin upea tota, lopputulos ja myös tämä prosessikuvaus, että miten tämä oli muotoutunut tämä niin oli kyllä upea nähdä. Tässä tuossa oli Oululla, oli musta mainio tämä, että oli kuvattu se niin kuin Steam-prosessi, ja meillä ei ole välttämättä kauheasti ainakaan nyt toistaiseksi puhuttu tuota mistään tietynlaisista prosessista, että tota, on toki sitten justiin viitattu ja tukeuduttu monesti näihin vaikkapa muotoilukasvatukselle näihin tiettyihin prosessimalleihin, mutta että meillä on ehkä siinä mielessä tämä sillä tavalla vielä jäsentymätöntä, että me ei ole tavallaan muodostettu mitään semmoista tietynlaista prosessia, että miten tämä Steam-oppiminen etenisi, vaan että enemmän meillä niin kuin on ehkä korostettu aina vaan sitä oppijalähtöisyyttä ja oppijakeskeisyyttä tässä. Ja toki sitä historiallista taustaa ja itse tietysti oman koulutustaustani kautta pyrin aina niin kuin nostamaan sitä, että se on kumminkin lähtöisin sieltä tuota matematiikasta ja luonnontieteestä se koko Steam-ajattelu alun perin, vaikka se onkin sitten laajentunut hyvin monialaiseksi kokonaisuudeksi. Sitten vielä voisin nostaa, me on tuohon perusopetukseen tämmöisen yhden kehittäjä- tai asiantuntijaopettajaporukan kanssa, me on myös sitten vähän kehitelty tämmöisiä tiettyjä aktiviteetteja, että jos nyt ei ole oikeastaan aiemmin mitään vielä kokemusta, niin että lähtee vaikka tämmöisillä liikkeelle, että sitten meillä on muodostettu tämmöiset materiaalit, missä on sitten kuvattu, että mitä tässä tavoitellaan. Useimmissa noissa materiaaleissa on myös kuvattu, että miten tämä kytkeytyy opetussuunnitelman tavoitteisiin, missä yhteyksissä tätä voisi ehkä toteuttaa. Eli pyrkimys on ollut semmoisen hyvin matalan kynnyksen tukea, kannustaa, että opettaja voisi hyvin matalalla kynnyksellä tuoda Steam-ajattelua sinne omaan tai Steam-lähestymistapaa siihen omaan tuota opetustoimintaansa ja sit sitä kautta vähitellen itsekin oppia ja innostua näistä. Joo, ehkäpä en nyt tässä kohtaa nosta mitään muuta nyt sen kummemmin esille, että sitten tänne täydennellään aina kun saadaan dokumentoitua lisää näitä asioita. Mutta mä lupasin laittaa chattiin vielä ton linkin tuohon meidän sivulle. Jaa, siellähän onkin Niina jo laittanut kiitoksia, niin näin. Mutta tällainen tuota, lyhyt esitys nyt tästä meidän kokonaisuudesta. Tämän kummemmin en ehtinyt nyt valmistella tähän. Kiitoksia, Lauri. Ei, tämä oli tosi hyvä
kuvaus siitä, mitä monipuolista, tietenkin teillä on paljon sitä porukkaakin siellä, että on tekijöitä ja osaajia, mutta näytti tosi hyvältä. Ja, no sähän olet iloksemme myöskin ITK:ssa kertomassa lisää, että siellä voi sitten sua tulla haastamaan. Joo, kyllä, ja mielenkiintoista päästä siellä sitten keskustelemaan tosiaan. Meillähän onkin tämmöinen pienimuotoinen paneelikeskustelu tulossa, niin siellä sitten tavataan ja keskustellaan ja kuullaan. Aivan loistavaa. Kiitoksia sinulle ja kiitoksia Iida-Marialle ja Paulalle ja Laurille ja kiitoksia Niinalle sinne konehuoneeseen.